täällä mennyt metsään? Morjes kaikki, tässä Ville. Hämärässä iltanuotion äärellä on kuumottavaa kertoa kauhutarinoita. Moni meistä on nukahtanut leirillä tai mökissä mieli täynnä pelottavia kertomuksia alueen rikollisista, pahoista henkiolennoista tai hengenriistäjistä. Tarinat on toki vaan tarinoita, mutta tälle videolle mä kokosin 10 kauhutarinaa, jotka ei ole täysin keksittyjä, vaan perustuu tositapahtumiin. Toki nämäkin tarinat on paisunut ja muuttunut aikojen saatossa, mutta kaikkien näiden tarinoiden taustalla on joku oikeassa elämässä tapahtunut karu tapahtuma. Ennen kuin mennään tähän listaan, on pakko varoittaa, että osa tämän listan jutuista saattaa järkyttää joitakin katsoja, eli jatka tästä eteenpäin omalla vastuulla, mutta eiköhän me mennä suoraan listaan. Yhdysvaltojen Pennsylvaniassa 80-luvulla elänyt on saattanut kuulla kauhutarinan pelottavasta miehestä, jolla ei ole kasvoja. Tarinassa tämä mies menetti silmät, nenän, suun, korvat ja yhden kokonaisen käden vakavassa sähköiskussa. Häntä hävetti nämä kasvojen vauriot niin paljon, että hän vetäytyi ihmiskunnasta ja muutti hylättyyn taloon keskellä metsää. Erilaisissa Pennsylvania urbaanilegendoissa tämä kauhea kasvoton mies sitten pelottelee ihmisiä metsässä. Näiden legendojen taustalla on aivan todellinen ihminen Raymond Robinson, joka joutui 9-vuotiaana kamalaan onnettomuuteen, jossa hän sai järkyttävän kokoisen sähköiskun. Vastoin kaikkia lääkäreiden odotuksia Robinson selvisi hengissä, mutta hänen kasvonsa jäivät pahoin vaurioituneeksi. Koska hän häpesi kasvoja, mies eli pikkukylässä koko elämänsä erakoituneena, mutta toisaalta hänellä oli paljon rakkaita läheisiä ihmisiä, jotka ympäröivät häntä. Silloin harvoin, kun kasvoton mies uskaltautui ihmisten ilmoille vaikkapa kauppaan, hän sai valitettavasti kohdata paikallisilta asukkailta julmuutta ja haukkuutta. Päin naamaa. Oikeassa elämässä tämä kasvoton mies eli rauhallisen elämän, kuoli 74-vuotiaana, mutta häneen perustuvat kauhutarinat jäivät alueelle paisumaan ja kummittelemaan. Vuoden 1992 elokuva Candyman kertoo urbaani legendaa, jonka mukaan koukkukätinen murhaaja ilmestyy asuntoon, jos hänen nimeään lausuu peilin edessä 5 kertaa. Elokuvan päähenkilö kokeilee tätä kikkaa, mutta aluksi mitään ei tapahdu. Leffan edetessä kuitenkin paljastuu murhien sarja, joka johtuu tästä myyttisestä Candyman-hahmosta. Tässä kohtaa täytyy korostaa, että mitään tällaista peilin edessä loitsuttavaa murhaajaa ei tietenkään oikeasti ole olemassa. Candyman elokuvan kauhulegenda kuitenkin perustuu osittain oikeasti tapahtuneeseen 52-vuotiaan chicagolaisen Ruthie Mae McCoyn murhaan. Ruthie eli yksin köyhissä oloissa ja hän kärsi vainoharhaisuudesta, minkä takia häntä ei meinattu uskoa, kun hän soitti hätäkeskukseen ja ilmoitti, että joku on murtautumassa hänen taloonsa WC:n peilikaapin kautta. Poliisi ei tullut taloon tutkimaan tapausta ja myöhemmin tämä Ruthie löydettiin murhattuna ampumahaavoihin kuolleena. Ruthien asunto kuului Chicagon heikkoihin julkisiin kerrostaloihin, jossa toisen asuntoon todella on helppo murtautua seinien välistä luikertelemalla ja rikkomalla peilikaapin kohdalla oleva heikko kohta seinästä. Näin ollen saattaa vaikuttaa siitä, että murhaaja todella tulee asuntoon peilistä läpi. '80-luvulla Jenkkien Portlandissa kerrottiin legendaa pelihalleihin ilmestyneestä kolikkopeliautomaatista, jonka väitettiin olevan osa Jenkkien hallituksen ihmiskoetta. Legendan mukaan tällä Polybius-pelikoneella pelaaminen sai ihmisessä aikaan muuntuneen tietoisuuden tilan, vahvan päihtymyksen ja se aiheutti ihmiselle vahvaa riippuvuutta. Tämän pelikoneen luo väitettiin säännöllisesti tulevan mustapukuisia miehiä keräämään koneesta dataa, jonka he sitten veivät eteenpäin hallituksen tutkijoille. Tässä tarinassa on kaikki salaliittoteorian elementit, mutta skeptikko Brian Dunningin mukaan se ei ole tuulesta temmattu, vaan se perustuu muutamaan Portlandissa oikeasti tapahtuneeseen sattumukseen. Portlandissa vuonna 1981 nimittäin 2 pelaajaa sai sattumalta saman päivän aikana vahvan migreenikohtauksen pelattuaan legendaarista Tempest-ampumakolikkopeliä.
Eräs kolmas pelaaja puolestaan sai erittäin vahvoja vatsakipuja yritettyään maailmanennätystä Asteroids-kolikkoammuntapelissä. Näiden kolmen pelihallisairastumisen lisäksi samoihin aikoihin FBI sattui tekemään alueen pelihalleihin tutkintoja, koska niiden omistajia epäiltiin laittomasta uhkapelikoneiden ylläpitämisestä. Dunningin mukaan nämä kolme pienen aikaikkunan sisällä tapahtunutta sattumusta johti siihen, että alueella syntyi urbaani legenda päihdyttävästä hallituksen pelikoneesta. New Yorkin Staten Islandilla on kerrottu pelottavaa urbaanin legendaa Cropsy-nimisestä vainoajasta. Cropsyn väitettiin olevan paikallisesta mielisairaalasta paennut vaarallinen mies, joka kidnappaa lapsia ja piilottaa heitä vanhan hylätyn sairaalan alla olevaan pelottavaan tunnelijärjestelmään. Tässä iltasadussa on kaikki klassiset elementit tarinalle, jota vanhemmat kertoo lapsille, jotta he pysyisivät kiltisti kotona. 80-luvulla Staten Islandissa tämä tarina kuitenkin paljastui todellisuudesta ammentavaksi, kun Andre Rand-niminen mies alkoi kidnapata alueen lapsia. Tämä tosielämän Cropsy istuu parhaillaankin vankilassa elinkautista tuomittuna kahden lapsen kidnappauksessa ja epäiltynä henkirikoksesta. Ehkäpä kamalinta tässä tapauksessa oli, että Rand työskenteli eräässä erityiskoulussa talonmiehenä. Niinpä hän pystyi vainoamaan ihan noin niin kuin työnsä puolesta heikommassa asemassa olevia alaikäisiä. Tässä tapauksessa todellisuus on kuitenkin vielä satua kamalampaa, nimittäin myöhemmin myös koko erityiskoulu paljastui todelliseksi väärinkäytösten pesäksi. Se suljettiinkin 80-luvulla, kun paljastui, että tuhannet erityisen tuen tarpeessa olevat lapset asuivat siellä ala-arvoisen epäinhimillisissä oloissa. Jos kävelee Kanadan Toronton keskustassa TD Center pilvenpiirtäjän ohi paikallisen asukin kanssa, saattaa kuulla kauhulegendan päivästä, jolloin taivaalta putosi mies keskelle katua. Tämän miehen pudottua maahan kadulla kävelijöistä osa huomasi, että mies putosi tuolta korkean TD Center pilvenpiirtäjän erään toimiston sisältä maahan. Tämä torontolainen kauhulegenda on siitä jännittävä, että se on sellaisenaan aivan totisinta totta. Paikallisen asianajotoimiston priimustyöntekijällä Gary Hoylla oli nimittäin 90-luvulla tapana tehdä vaikutus asiakkaisiin juoksemalla täyttä pahkaa toimistonsa ikkunaan päin. Hän halusi sillä tavalla osoittaa asiakkailleen, miten vaikuttavan kestäviä tuon heidän toimistorakennuksen koko seinän kokoiset ikkunat ovat. Heinäkuussa vuonna 1993 Gary teki tämän samaisen tempun heidän toimistossaan vieraileville lakiopiskelijoille. Tällä kertaa poikkeuksena oli, että Garyn iskuvoima ikkunaan paiskautuessa kohdistuikin siihen ikkunakehykseen, joka oli vähän huonosti paikallaan. Niinpä koko ikkunakehyksineen lähti irti ja Gary paiskautui keskelle vilkasta Toronton katua, putosi erittäin korkealta ja kuoli. Tästä tositapauksesta syntyi urbaani legenda, jota edelleen kerrotaan Toronton kaduilla. Ootko sä ikinä mennyt lomalla uuteen hotelliin ja nukahtanut auvoisasti puhtaille ihanille hotellin lakanoille? Yöllä sä oot kuitenkin herännyt karmivaan hajuun, joka kantautuu sun sieraimiin jostain lattiatasolta. Tarkemman tutkimuksen jälkeen sä oot järkytykseksesi huomannut, että patjan alla tai jopa patjan sisällä on kätkettynä mätänevä ihmisen ruumis. Tällaista kauhutarinaa motelleista kerrotaan aika laajasti ympäri jenkkejä, eikä tämä tarina valitettavasti ole täysin tuulesta temmattu. Yksi tämmöinen tapaus sattui esimerkiksi vuonna 2010, kun pariskunta kirjautui sisään Budget Lodge-hotelliin Memphisissä. Kun pariskunta asui hotellihuoneessa hetken, sieltä paljastui kitkerä haju, jota he yritti peittää muun muassa polttelemalla suitsukkeita. Pariskunta kävi päivittäin valittamassa respasta hirveästä hajusta, mutta työntekijät ei ottanut asiaa asiakseen, kunnes vasta muutaman päivän päästä he löysi mädänneen ihmisruumiin patjansa alta. He oli siis käytännössä nukkunut haudan päällä. Poliisitutkintojen jälkeen kävi ilmi, että tuo ruumis kuului Sonny Milbrookille, joka oli asunut tuossa huoneessa viikkoja, mutta kadonnut jälkiä jättämättä.
Ripareilla ja leirintäalueilla on kiva kertoa tarinoita metsässä kiertelevästä erakosta tai kauhumiehestä, joka käy tekemässä kiusaa leiriläisille. Tällaista tarinaa kerrottiin myös erään Meinen osavaltion järvialueella, joka oli hyvin suosittu leirintä- ja mökkeilyalue. Väitettiin, että tällä alueella yöpyviltä ihmisiltä katoaa säännöllisesti varusteita, ruokaa, paristoja ja taskulamppuja. Vuonna 2013 selvisikin, että tämä ei ollut urbaani legenda, vaan tuon alueen metsissä oli ihan oikeasti elellyt ja asustellut erakko. Tämä erakkomies kantoi nimeä Christopher Knight ja hän oli asunut huikeat 27 vuotta itse rakentamassaan karussa leirissä, joka oli pysynyt piilossa suurten siirtolohkareiden välissä. Christopher eli lähes 30 vuotta täysin eristäytyneenä muusta ihmiskunnasta ja hän hankki itselleen ruoan ja varusteet suorittamalla yhteensä noin 1000 varkautta läheisissä leireissä ja mökeissä. Kun tämä mies sitten lopulta saatiin kiinni, hän oli erittäin laajasti julkisuudessa esillä ja hänestä kirjoitettiin myös kirja The Stranger in the Woods, eli muukalainen metsissä. Vanhemmat varoittaa syystäkin lapsiaan, että ei kannata luottaa vieraisiin aikuisiin. Monissa kauhutarinoissa onkin juonia, joissa poliisiksi tekeytyvä rikollinen onnistuu huijaamaan uhrejaan. Nämä tällaiset valepoliisijuonet ei ole pelkästään mielikuvituksen tuotetta. Yksi kuuluisa valepoliisikeissi tapahtui 90-luvulta lähtien Yhdysvalloissa, kun yksi mies soitteli 10 vuoden ajan ravintoloihin ja väitti puhelimessa olevansa poliisi. Puhelimessa tämä poliisiksi tekeytyvä mies sanoi, että hän haluaa jutella vuoropäällikön kanssa ja hän kertoi sitten puhelimessa vuoropäällikölle, että yksi hänen naistyöntekijöistään on kuulemma tehnyt jonkun vakavan rikoksen. Tämä huijaripoliisi sai sitten useammassa tapauksessa tuon vuoropäällikön lukitsemaan niin sanotusti rikoksesta epäillyn työntekijän ravintoloiden takahuoneisiin ja suorittamaan näille työntekijöille nöyryttäviä etsintöjä jopa vaatteiden alla. Pahimmissa tapauksissa tämä valepoliisi eli pelkkä ääni puhelimessa sai auktoriteetillaan nämä vuoropäälliköt suorittamaan työntekijöilleen jopa seksuaalirikokseksi luokiteltavia tekoja. Lopulta tämä puhelin valepoliisi saatiin kiinni ja oikeuden eteen, mutta kaikista syytteistä luovuttiin ja mies on edelleen vapaa kuin taivaan lintu. Yhdysvaltojen Virginiassa kerrottiin erityisesti 70-luvulla Halloweenin aikaan kauhutarinaa niin sanotusta jänismiehestä. Tarina alkaa bussista, joka kuljetti kuulema mielisairaalan asukkeja, mutta joka joutui pahaan onnettomuuteen. Onnettomuuden yhteydessä yksi mielisairaalan vaarallisimmista asukeista pääsi pakenemaan bussista paikallisiin metsiin. Pian tämä julma mies alkoi metsästämään ja suolistamaan jäniksiä tuolla paikallisessa metsässä ja hän alkoi roikottamaan näiden jänisten ruhoja erään paikallisen sillan alla. Tämän kauhutarinan pelottava kliimaksi on sitten se, että eräänä Halloween-yönä saman sillan alta paikalliset teinit löysi jäniksen lailla roikkuvaa asetettuja paikallisten teinien ruumiita. Nyt täytyy myöntää, että tämän kauhutarinan taustalla oleva tositapaus ei ole läheskään niin kauhistuttava kuin tarina itse, mutta outo se kyllä on. Tarina perustuu nimittäin erääseen alueella asuneeseen mieheen, jolla oli tapana olla omalla pihallaan jäniksen korvat päässä ja kirves kädessään. Aina kun joku ihminen tuli sitten liian lähelle hänen pihansa, hän uhkasi lyödä heitä kirveellä ja käski ihmisiä poistumaan hänen yksityispihaltaan. Tämä tosielämän jänismies ei tiettävästi koskaan satuttanut ketään, mutta hänen perustuvissa tarinoissa hänestä tuli sitäkin julmempi. Nuori nainen oli lastenvahtina uudessa kodissa ensimmäistä kertaa. Iltahämärissä puhelin keittiön pöydällä yhtäkkiä soi ja nainen tietenkin vastasi puhelimeen. Puhelimesta kuitenkin kuului vain raskasta hengitystä, kunnes puhelu katkesi kokonaan. Nainen käveli äkkiä varovasti ulko-ovelle ja varmisti, että se on varmasti lukossa. Pian toi puhelin pöydällä soi uudestaan ja naisen vastatessa puhelimeen sieltä kuului erittäin matala ääni. Oletko tarkistanut, että lapsilla on kaikki hyvin?
Nainen sulki puhelun ja päätti soittaa heti teleoperaattorille selvittääkseen, että mistä tuo puhelu tuli. Ehkäpä joku hänen kavereistaan vai vitsaili hänen kustannuksellaan. Hetken asiaa selvitettyään teleoperaattori sanoi aikailematta puhelimeen: lähde äkkiä ulos talosta, mä soitin poliisit sinne, puhelu tulee nimittäin sieltä talon sisältä. Tämä suosittu kauhutarina on ollut eri muodoissa eri paikoissa ja se perustuu löyhästi 50-luvulla tapahtuneeseen 13-vuotiaan Janet Christmanin murhaan. Janet meni illaksi lastenvahdiksi erääseen kotiin ja kukaan ei tiedä mitä tuolla kodissa tarkalleen ottaen tapahtui, mutta Janet löydettiin sieltä hyväksi käytettynä ja kuristettuna. Tapahtumien kulku ja murhaaja ei koskaan selvinnyt, mutta tämä lähes 70 vuotta vanha tapaus on inspiroinut monia lastenvahteihin liittyviä kauhutarinoita. All right, tässä tuli 10 kauhutarinaa, jotka perustu tavalla tai toisella tosi tapahtumiin. Mikä näistä oli sun mielestä kaikista kauhistuttavin, pelottavin, jännittävin? Heitä kommenttia tuohon kommenttikenttään, ja jos sä tiedät lisää mehukkaita kauhutarinoita, jotka perustuu tosi tapahtumiin, niin jaa niitä tuonne kommenttikenttään, luetaan sieltä ja opitaan yhdessä lisää. Jos sä tykkäsit tämänkertaisesta jännittävästä kymppilistasta, paina ihmeessä peukkua pystyyn, niin mä näen, että tulevaisuudessakin mun kanavalle halutaan tämän tunnelmaisia videoita. Ja jos et sä sitä vielä tee, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia, mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes!